päälle, joka korvaa siinä olleet kudokset. Noin. On hyvä myös lisätä pieni savimakkara tähän pääkallon ja kaulan liitoskohtaan. Noin. Lasisilmät ovat tässä. Lasisilmiä valmistetaan Länsi-Saksassa ja Amerikassa teollisesti. Niitä voi tilata. Myöskin Suomesta on muutamia paikkoja, joista voi saada hankituksi tehdasvalmisteisia lasisilmiä. Ne ovat kaikkein parhaita, sillä värjäys on suoritettu lasilla, värillisellä lasilla, sitä siihen sulattaen. Se takaa värin pysyvyyden. Silmä laitetaan kauniisti paikalleen hieman etukulmaan edestäpäin painaen, jolloin katse suuntautuu eteenpäin symmetrisesti. On tarkastettava katsomalla edestä ja ylhäältä. Noin. Ja sitten päänahka vedetään varovasti täytetyn pään ylitse. Taas sormen päällä varovasti auttaen nahka kääntyy ympäri. Jolloin täytetty pää tulee täältä esiin. Taas järjestämme höyheniä oikeaan asentoonsa. Silmäaukkojen kautta käyräpäisillä pinseteillä. Noin. Ja seuraavaksi kiinnitämme. Kun tekoruumis on kiinnitetty pääkalloon, pää on täytetty savella, lasisilmät asetettu ja pää on käännetty jälleen oikein päin, on siipien kiinnityksen vuoro. Siivet kiinnitään tekoruumiiseen näiden rautalankojen avulla. Täällä meillä on merkki, johon työnnämme rautalangan. Ja kiinnitämme sen tukevasti vastapuolelle tekoruumiiseen. Noin, lanka työntyy vastuvilla ruumiin lävitse. Voimme hohtimilla auttaa. Vedämme siipiluun pään tiiviisti ja tukevasti kiinni tekoruumiiseen. Trimman rautalangan pituutta. Ja käännän sen vastapuolelle kiinni. Näin. Nyt siipi on tukevasti kiinni. Saman operaation suoritan toiselle siivelle. Noin rautalanka tulee läpi. Ohtimilla auttaen. Noin, vedän siipiluun pään. Jälleen tukevasti kiinni. Noin. Nyt molemmat siivet ovat kiinni. Seuraavaksi kiinnitämme linnun jalat. Nyt rautalankahan luistaa tässä jalkaluun ja lihaksen välissä edestakaisin. Vedämme lankaa tähän luunkärjen tasalle ja asettamme merkin kohdalta
painamme rautalangan sisään. Liuutamme rautalankaa eteenpäin, jatkuvasti työntäen sitä tekoruumiin lävitse, kunnes sitä tulee riittävän paljon esiin vastapuolelta, jotta voimme jälleen tukevasti taivuttaa sen tekoruumiiseen kiinni. Näin. Nytten vedämme jalkaa rautalangassa liukkuen ulospäin, jolloin saamme puuttuvan reisiluun pituuden. Tämä rautalanka korvaa reisiluun, ja kun taivutamme jalan oikean asentoonsa, päädymme luonnonmukaisen tulokseen. Taivutamme ensin nilkan ylös, sen jälkeen tartumme rautalangasta kiinni tästä polven kohdalta ja nostamme polven ylös. Taivutamme koko jalan linnun ruhoon kiinni. Näin jalka kulkee ja liikkuu tässä anatomisessa tekoruumiissa kiinni. On pyrstölangan kiinnityksen vuoro. Pyrstölanka viedään sisään pyrstösulkien alapuolelta. Tuodaan nahan läpi niin, että langan kärki tulee täältä pyrstösulan tyvien välistä esiin. Lanka työnnetään tekoruumiseen merkin kohdalta ja lanka saa tulla vatsapuolelta esiin, näin. Ja taivutetaan tukevasti jälleen kiinni tekoruumiseen ja itse pyrstölanka taivutetaan sen jälkeen T-muotoon. Näin. Näin se tukee pyrstösulkia linnun kuivumisen ajan. Ennen linnun kiinni ompelemista on hyvä laittaa lisää täytettä pumpulilla. Pumpulia voidaan laittaa kuvun paikalle. Kuinka paljon, se riippuu siitä, kuinka täynnä linnun kuvun halutaan olevan. Laitan tälle linnulle kuvun melko täyteen. Se pyöristää kauniisti linnun olemusta, tekee siitä hyväkuntoisen näköisen. Samoin tänne lonkkaluiden paikalle, reisiluiden paikalle, on hyvä laittaa pumpulitukot rautalangan ja nahan väliin. Molemmille puolille samansuuruinen tukko pyöristää linnun olemusta jälleen kauniisti. Vielä voimme laittaa pumpulitukot siipiluiden liittymän kohdalle lentolihaksien paikalla. Tämä tukko saa olla melko pitkä ja pöyheä. Se pyöristää linnun rintahöyheniä kauniisti siipien reunoja pitkin. Pinsiteillä käy pumpulin asettelu mukavasti, eivätkä ne pääse rullaamaan. Noin, nyt tämä lintu on valmis kiinni ommeltavaksi. Käytän kaksinkertaista lankaa ja aloitan linnun ompelemisen aina peräaukosta käsin, siis alhaalta ylöspäin. Neula työnnetään sisään nahan alapinnalta ja lanka sidotaan kiinni tänne alkuun ja sen jälkeen tihein ristipistoin edetään kohti viillan yläreunaa. Samalla nahan reunasta kiinni pitäen estetään höyheniä jäämästä langan alle. Ja huolehditaan siitä, että nahan reunat tulevat tiiviisti yhteen. Kun linnun vatsa on ommeltu kiinni, voidaan höyheniä jälleen järjestellä. Ja tässä vaiheessa lintu voidaan kiinnittää alustaansa. Minulla on tässä
kipsistä tehty tekokivi, vielä värjäämätön. Se sopii hyvin kivikkopyylle. Olen porannut reiät tähän kipsikiveen ja näistä reiistä työnnän jalkojen rautalangat kiven lävitse. Hieman hohtimella auttaen. Noin varpaat suoristaen. Vedän linnun tukevasti tähän kipsikiveen kiinni. Varpaat asetetaan kauniisti haralleen. Ja itse linnulle ruvetaan etsimään asentoa. Eläintentäyttäjän luonnontuntemuksen tärkeys tulee hyvin esille tässä työvaiheessa. Eläimelle on pyrittävä antamaan edustava ja lajille tyypillinen asento. Siivet taivutetaan kiinni tai auki, kuinka halutaan. Nahkaa on nosteltava, että se asettuu oikealle paikalleen. Olen huomannut, että nahan nostaminen on usein parempi keino höyhenten järjestelyssä kuin sen vetäminen alaspäin. Noin. Edestäpäin katsottuna nyt siivet ovat samalla korkeudella. Siiven kärjet tasan, yhtä pitkällä. Jalkojen taivutus linnulle luonteenomaisen asentoon. Näillä linnuilla jalat ovat melko suorat. Seisovat melko korkeilla jaloilla. Rintahöyhenet nousevat useimmiten siiven reunan ylitse, tarttuen siiven päälle. Nyt tekoruumista kiinni pitäen taivutan linnun kaulaa haluamani asentoon. Noin, hieman terhakkaasti, valppaasti ympäristöä katselemaan. Edestä päin verrataan symmetrisyyttä. Pinsetit ovat jälleen hyvä apuväline. Kohottelen nahkaa oikealle paikalle. Köyhen työ saattaa toisinaan kestää jopa kaksikin päivää lintulajista riippuen. Sitä tietysti täyttäjän yrittelijäisyydestä itsekriittikistä riippuen. Pään täyttö on vielä edessä. Käytän siihen myöskin pumpulia. Poskiin tuo elävää pyöreyttä tällainen pehmeä tukko, joka työnnetään nokan kautta linnun poskinahan alle. Huomattava, että se menee ohitse eikä pursu korvan kohdalta ulos. Sama toiselle puolelle. Päätä noin. Ja jälleen on pidettävä huolta symmetriasta. Sormilla ottaen puristeltava pumpulit oikeaan muotoon. Silmien ja silmäkulmien asettelussa on hyvä käyttää pieniä neuloja. Neuloilla